Päästään seuraavaan työvaiheeseen ja taas vasanaamaan. Miltä meillä on työllä? Sataneljäkymmentäseitsemän, 150. Otetaanpas tuolta päin. Otetaan tuohon kohtaan. 120. Joo, ei liikaa kuumenemaan tässä. Valmiiksi tää kyllä näyttää tulevan. Jos sattuu olemaan kone käsillä, niin sehän voi tietysti koneellakin matkata tämän vaahdon, mutta totta kai aina parempi. Aina parempi tulee käsin vatkaamalla. Vuosi oli vaahto. Huomattavasti.